Olen Aittulamen Tiina. Meillä on perheyritys Nature Paavola Oy, jossa on minun lisäkseni aviopuoliso Ari ja meidän 3 poikaa. Tehdään koivun mahlajuomia. Sitten kerätään villiyrttejä ja kuivataan ja rouhitaan. Tämä on perustettu 2018. Perustettiin osakeyhtiö, siitä se lähti rullaamaan sitten. No, syyllinen on minä. Minä jäin työttömäksi ja mun pojat, 2 poikaa, osti syntymäkodin isältä ja äitiltä. Mietittiin sitten vaan, että mitähän täällä voisi tehdä, ettei talo menisi ihan pilalle. Ja täällä kasvaa pellot koivua ja törmäsin sitten jossakin nettijutussa koivun mahlaan. Se ei ole ollut aikaisemmin kauhean tuttu. On toki lapsena juonut. Isä sitä on valuttanut joskus pihakoulusta. Ei mennessä. Mielenkiintoinen ala. Mahdollisuuksia on paljon. Mä oon aina tykännyt kokeilla kaikkea uutta. Ja tässä on mahdollisuuksia tosi paljon. Tehdään vaikka mitä ja minkälaista tuotettavaa. Aamu alkaa 5 näin koivun mahlaan sesonkin aikaan, kun sitä aletaan keräämään. Käydään tarkistamassa keräilypaikalla astioiden täyttömäärät ja vaihdetaan sitten tyhjät astiat tilalle ja sitten se pumpataan tänne ylös ja sitten pumpataan tuonne tuotantolaitokseen ja sieltä se tulee sitten pihalle vähän ajan päästä lyhkäisyydessään. Ensimmäisenä vuonna tuotettiin 14 000 litraa. Viime kevät oli todella huono. Takatalavi iski. Se oli 10 päivää mitä. Viime keväänä kerättiin ja määrä oli 5 000 litraa. Tänä keväänä olisi tarkoitus nyt päästä 20 000 litraa vähintään. Me valjastettiin lisää koivuja, eli laitettiin linjoja uusiakin alakoivikoihin. Ensin purataan tuonne koivuun reikä. Laitetaan holkki, mihin letku liitetään. Sitten letku liitetään tällaiseen jakajaan, millä voidaan jatkaa tätä linjaa eteenpäin taas seuraavaan koivuun, mistä otetaan taas alas letkulla se jakopalikka, mistä se lähtee sitten edelleen taas seuraavaan ja seuraavaan. Sillä se mahdolla nyt hiljokseen valuu. Se yläkoivikossa on joku 600 puuta on valjastettu. Meillä meni noin viikko, kun me valjastettiin nämä koivut. Yksi puu laskennallisesti tuottaa se 5 litraa per puu per vuorokausi. Iso tuuhea puu, niin siitä tulee enemmän. Tässäkin meillä on valjastettu näitä tämmöisiä 15 senttisiä, niin näistä tulee se 5 litraa vuorokaudessa. Paras aika on silloin, kun työpakkaset loppuu. Tulee niin sanottu terminen kevät, niin silloin se koivu imee parhaiten mahlaa. Se kestää siihen asti, kunnes ilmu rupeaa puhkeamaan. Sitten se kannattaa lopettaa. Tässä on sitten tärkeää tämä linjan, kun tämän tekee niin, että se lähtee täältä ensimmäisestä puusta, niin se koko ajan laskee tämä linja. Joo, tässä nämä linjat nyt risteilee näiden puitten välissä ja näitä pieniä puita on jätetty pois linjoista. Ei kannata laittaa näin pieniin puihin. Sitten se linja täällä sisältää noin 20 puuta, aina yksi linja, vähän riippuen puitten koosta. Ja tässä me nähdään sitten se koivun mahlan liike. Se valuu täällä putkeen pitkin. Tässäkin valuminen on jo aika voimakasta. Ja iltapäivällä se vaan kiihtyy, kun lämpiää on ilma. Aamulla ne on jäässä nämä, kun on pakkasta. Niin äkkiä ne sulaa siitä ja lähtee sitten liikkeelle. Linja päättyy tähän isoon letkuun. Eli täällä on tuumainen letku, mihin liitetään se linja. Ja tätä letkua pitkin se lähtee menemään sitten tuonne alas keräilypaikkaan, missä on tynnyrit, mihin se kerätään. Ja niistä tynnyreistä se sitten pumpataan välisäiliöön, mistä se imetään sitten käsittelyyn. Nämä letkut ja liittimet, niin nämä on tullut meille Kanadasta. Vahtera siirappifirmat käyttää näitä. Tätä runkolinjaa sitä on varmaan 600 metriä. Ja sitten pienempää linjasta on varmaan joku 3 kilometriä yhteensä. Niin nämä letkut ja liittimet tuli maksamaan meille pikkustauki 4 000 €. Tässä on meidän ykköskeräilypiste, sitten meillä on vielä 2 tuolla. Näiden tynnyreiden tilavuus on se 200 litraa. Nämä on elintarvikehyväksyttyjä tynnyreitä, mihin näitä kerätään. Joo, tästä se nyt sitten tulee tätä keltaista letkua pitkin. Pumpataan tuolta keräilypaikalta tähän niin sanottuun välisäiliöön. Sitten otetaan tuolta sisältä letku, mikä laitetaan tähän toiseen jakotukiosaa. Laitetaan tähän seuraavaan linjaan, mikä lähtee tuonne sisälle jalostukseen.
sinne tulee suodattimet väliin. Ja tämä auki ja sitten aletaan imeä sitä tuonne jalostukseen. Jalostetaan se sitten sellaiseksi, kun se jalostetaan. Nyt tällä hetkellä tehdään ihan raakamahlaa tai pastoroitua naturelmaa. Myöhemmässä vaiheessa sitten, kun tämä sesonki helpottuu, niin sitten me aletaan tekemään niitä sekoituksia, eli meidän makumahloja. Oikeastaan sen jälkeen aletaan markkinoimaan ja myymään ja myöskin tehdään sitä tuotekehitystä. Ja se mikä on yllättävää, niin suomalaiset ei oikeastaan kauheasti innostu. Meille on tullut Kiinasta yhteydenottoja tässä jo aikaisemmin ja ne olisi halunnut 1 200 000 pulloa koivunmahlaa eri makuja. Mutta se on näin pienelle yrittäjälle todella mahdoton. Mä luulisin, että justiin tuonne Aasian markkinoille niin pääsisi paremmin, kun olisi sitä tuotetta enemmän. Niin kuin tuo koivunmahlakin, niin siitähän pystyy tekemään kaiken näköistä. Siitä on kosmetiikkaa, elintarvikkeissa on jäätelöä, juomia on todella monenlaisia ja on vaihtoehtoja. Vielä on varaa tehdä lisää. Koivunmahlassa on kuitenkin niin paljon hyviä ominaisuuksia. Sitä kannattaisi kyllä suomalaistenkin käyttää.